Tervetuloa Blender-kurssin neljänteen jaksoon. Nyt pureudutaan ohjelman varsinaiseen ytimeen, eli siihen käyttämiseen. Tämä jakso on edellisiä pidempi ja sisällöltään aika raskasta tavaraa. Paljon asiaa. Blenderin käyttöliittymä, eli se, miten sitä ohjelmaa käytetään, on monin tavoin poikkeava. Yleisesti voisi sanoa, että jos haluat kehittyä hyväksi Blender-käyttäjäksi, niin opettele pikanäppäimet. Ei kaikkea mutta tärkeimmät. En mä itsekään niitä muista kuin ihan murto-osaan, mutta onneksi niitä voi sitten tuolta valikoista aina luntata. Ää, moni tykkää käyttää ohjelmia valikoiden kautta, sekin onnistuu Blenderissä. Yleensä teen itsekin harvoin tapahtuvat toiminnot valikoiden kautta, ja jos huomaan, että tarvii jotain toimintoa yhtään useammin, niin sitten kannattaa opetella se pikanäppäin. Pikanäppäimiä voi tarkistaa valikon kautta näin. Esimerkiksi tässä Object, Show, Hide. Eli tässä on kappaleen piilottamiseen liittyviä toimintoja. Eli täältä voi katsoa, että Hide Selected, eli valitun kappaleen piilottaminen. Ja tässä näkyy lopussa sitten se pikanäppäin, millä se onnistuu. Eli tuolla se menee piiloon. Ja tuosta sitten Alt H sitten näyttää piilotetut. Eli H piiloon ja Alt H poistaa piilotuksen. Esimerkiksi piilottaminen on sen verran yleinen toiminto, että sen pikanäppäin kannattaa opetella. Tässä hieman kurssikäytännöistä. Huomasitte varmaan, että tuonne ruudun vasempaan alanukkaan ilmestyi näitä näppäimiä, mitä painoin. Kurssin edetessä, niin mä en enää kerro jokaista pikanäppäintä välttämättä erikseen, mutta voitte katsoa tuolta nurkasta, että mitä nappia on painanut. Itse se perusasento käyttäessä on semmoinen, että oikea käsi on hiirellä ja vasen käsi näppäimistöllä, siinä näppäimistö on vasemmassa laidassa. Suurin osa pikanäppäimistä sijoittuu siihen näppäimestä vasempaan reunaan, niin se käsi on siinä luontevasti. Tässä käytetään tosi paljon Control, Shift ja Alt näppäimiä yhdessä muiden näppäinten kanssa ja yhdessä hiiren kanssa. No niin, sitten vähän käytännön juttuja. Eli Blenderissä kaikki ikkunat on täysin muokattavia. Ja semmoinen yleisperiaate on, että ikkunat ei ole koskaan mene toistensa päälle. Eli ne tavallaan liikutellaan vain ikkunoiden rajoja tässä käyttöliittymässä. Ainoana poikkeuksena on sitten täältä, jos ottaa valikosta esimerkiksi User Preferences, niin se aukeaa, aukeaa sitten omaan ikkunaansa. Tämä tämmöinen täydellinen muokattavuus, se on hienoa, mutta aluksi myös hämmentävää. Blenderissä nimittäin minkä tahansa ikkunan sisältö voidaan vaihtaa. Ja se tapahtuu täältä yleensä ylä- tai ala nurkassa on tämmöinen pieni symboli, Kuvake, josta löytyy sitten vaihtoehdot, mitä kaikkia sisältöjä sille ikkunalle voidaan antaa. Yleensä se on, tai jossain ikkunassa se on täällä vasemmassa alanurkassa sitten joissain ikkunoissa se on sitten tuolla vasemmassa ylänurkassa. Blender käyttää kaikkiin, kaikkien valikoiden ja ikkunoiden piirtoon sitä samaa OpenGLää sitä grafiikkajärjestelmää, jolla se piirtää tämän 3D-näkymänkin. Sitten on seurauksena se, että se hyvä puoli, että Blender näyttää täsmälleen samalta, käytettiin sitä sitten Applen tai Windowsin tai Linuxin kautta. Eli nämä kaikki valikot ja muut piirtyvät suoraan ohjelman itse piirtäminä. Tästä on muun muassa seurauksena, että kaikkia valikoida voidaan skaalata täysin portaattomasti. Sitä nyt harvemmin tulee tehtyä. Että jos, haluaa, jos haluaa säätää kaikkien Kaikkien valikoiden kokoa, niin siellä edellisessä jaksossa kun käytiin läpi sitä user preferences, niin siellä oli se DPI-arvo, jolla pystyy sitten kaikkia kokonaisuutena säätämään. Mieluummin kannattaa sillä, sillä sitten säätää. Kaikkia ikkunoita voidaan tosiaan muokata tarttumalla niiden välisestä rajapinnasta. Voidaan tavallaan niiden keskinäisiä suhteita muuttaa. Ikkunoita voidaan myös jakaa täysin rajattomasti ja yhdistää toisiinsa. Esimerkiksi 3D-näkymää tulee usein laitettua useampaan osaan. Se tapahtuu tarttumalla tuolta nurkassa näkyvästä pienestä raidallisesta väkäsestä. Samasta väkäsestä kun vedetään toiseen suuntaan, niin voidaan sitten poistaa näitä jakoja. Toinen tapa on tehdä se, on viedä hiiri, hiiri tuohon ikkunoiden rajalle, jolloin se muuttuu kaksipäiseksi nuoleksi ja painaa oikealla hiiren napilla. Ja täältä löytyy Split, joka jakaa ja sitten samalla löytyy join area, jolla voi sitten poistaa näitä jakoja. Eli kaksi tapaa, kaksi tapaa muuttaa ja muokata näiden ikkunoiden määrää. Lisäikkunoita tarvitta käytetään usein tässä 3D-näkymässä kaikkein eniten. Eli täällä on sitten saattaa olla, että on, halutaan tarkastella kappaletta eri puolilta, puolilta, samaan aikaan ja siitä sitten on tota, sen takia tarvitaan useampi näkymä. Jotta, jotta ei kävisi hirveän ahtaaksi tämä näkymä, niin me voidaan näitä sivuvalikoita pistää päälle ja pois. Ja siihen kannattaa ehdottomasti opetella pikanäppäimet. Ne, ne saa täältä myös päälle valikosta View, Tool Toolself ja View Properties. Mutta pikanäppäimet T ja N kannattaa opetella. T niin kuin Tools eli työkalut ja N niin kuin Properties eli kaikki muut asetukset. Ja niin kuin huomaatte, niin Blenderin, Blender on tämmöinen kontekstisidonnainen. Eli monet pikanäppäimet vaikuttaa siinä kohtaa, missä hiiren kursori on kullakin hetkellä. Eli jos me halutaan tool-näkymä päälle tässä ikkunassa, niin me laitetaan hiiri sen päälle ja painetaan sitä teetä tai pois. Näin. Eli aina siellä, missä hiiri on, niin siellä sitten toimii siihen liittyvät pikanäppäimetkin. Eli joskus, jos tulee semmoinen olo, että ei esimerkiksi yrität painaa t näppäintä eikä mitään tapahdu, niin kannattaa tarkistaa, että missä kohtaa se hiiri on. Että se ei olekaan sen 3D-näkymän päällä, vaan jossain muussa valikossa. Se on aika yleinen tilanne, että käy näin. Ja pienenä ekstra vinkkinä, että joskus saattaa olla tarve maksimoida yksittäisen 3D-ikkunan koko, ja silloin kannattaa opetella semmoinen pikanäppäin kuin Shift ja välilyönti. Silloin se suurentaa sen ikkunan, jonka kohdalla hiiri on. Ei tarvi olla 3D-näkymä, voi olla mikä tahansa näkymä. Shift ja välilyönti. No nyt käydään läpi sitten 3D-näkymässä navigointia eli liikkumista. Poistetaan täältä vähän näitä meidän ylimääräisiä ikkunoita. Hiirellä käyttäessä on kolme perustoimintoa. Näkymän pyöritys. Pistetään hiiren keskinappi pohjaan ja liikutetaan hiiret. Silloin me pyöritetään näkymään. Jos hiiressä on rulla, suosittelen rullahiiriä, niin se rulla toimii sitten zoomauksena. Ja sitten jos halutaan panoroida, eli liikkua tavallaan näyttöpinnan suuntaisesti, niin sitten painetaan Shift-näppäin pohjaan ja painetaan hiiren keskinappia. Nämä kolme perustoimintoa hiirellä kannattaa opetella hyvin. Ja äkkiä ne kyllä oppiikin, kun vähän, vähän tässä käyttää ja pyörittelee. Eli hiiren keskinappi, hiiren rulla ja Shift-keskinappi. Näillä pärjää jo hyvin pitkälle. Ää, seuraavaksi mä lataan sitten vähän monimutkaisemman mallin, jotta voin sitten havainnollistaa näitä näkymän siirtämiseen liittyviä toimintoja. Monesti malleja pitää tarkastella täsmällisesti tietystä kulmista, esimerkiksi ylhäältä, sivulta tai edestä. Ja siihen on paras käyttää sitä näppäimistön numpad-osuutta. Tässä on tota, tämmöiset loogiset, loogiset näppäimet. Numero kolmonen on tämä sivunäkymä. Ykkönen etunäkymä ja seiska ylänäkymä. Eli kolmonen, ykkönen ja seiska on sellaisia, mitä tulee käytettyä todella usein. Se mitä niiden välissä on, on sitten esimerkiksi nelonen ja kutonen. Nelonen ja kutonen siirtää tätä tietyn asteen määrän tätä näkymää. Aika harvoin tulee käytettyä, koska monesti tulee sitten ihan hiirellä tehtyä tämä siirtymä. Ja kaksi ja kakkonen tekevät saman sitten pystysuunnassa. Niin se sijaan numero vitosta tulee käytettyä joskus, eli se vaihtaa tästä perspektiivinäkymän päälle tai pois. Eli silloin kun se on pois, niin on tämmöinen niin sanottu isometrinen näkymä ilman perspektiiviä. Ja vitosen kanssa se on sitten toimii niin kuin luonnollisemman näköisenä. Ja tähän vaikuttaa muuten se siinä ensimmäisessä jaksossa laitettu user preference asetus, jossa laitettiin se autoperspektiiveen se rasti päälle, niin se tekee sen, että kun me siirrytään tällaisesta Ortograafisesta näkymästä, eli sivu tai ylä tai etunäkymästä. Aletaan hiirellä siirtämään niin se siitä automaattisesti perspektiivinäkymään, mikä on itselle tosi luonnollinen tapa. Ja käydään saman tien läpi noita muitakin numpadin luona olevia nappeja. Sieltä erityisesti kannattaa mainita numero nolla-painike. Se vaihtaa kameranäkymään, jos tässä skeneessä meillä on kamera. Eli jos voidaan, ollaan täällä tekemässä jotain muuta ja halutaan tarkastella sitten sitä kameraa, mikä ollaan tehty, niin painetaan tuota nollaa. Ää, sen nollan vieressä oleva painike on the pilkku tai del, saattaa lukea siinä myös. Se on hirveän näppärä myös, tulee usein käytettyä, eli se siirtää näkymän rajaa sen valittuun kappaleeseen. Eli jos me ollaan vaikka tarkasteltu isompaa kokonaisuutta ja meillä on valittuna sieltä joku pieni osa, niin tämä del eli pilkku zoomaa sitten automaattisesti rajaa kuvan tähän yhteen ainoaan kappaleeseen. Ja sitten siellä myös sillä numero kahdeksan yläpuolella oleva kenoviiva. Numerissa se on myös ihan näppärä. Mitä se tekee? Se piilottaa kaikki muut paitsi valitun, valitun kappaleen. Toisen kerran kun sitä painaa, niin on palauttaa sitten muut näkyviin. Sen lisäksi sieltä löytyy ne plus- ja miinusnappäimet. Ne toimii vähän niin kuin hiiren rulla, että harvemmin tulee käytettyä, koska yleensä Hirrrrulla on niin paljon näppärämpi. Jatketaan vielä vähän 3D-näkymään tutustumista. Yleisenä huomiona 3D-malleista ja 3D-grafiikasta, niin tässä vaiheessa kannattaa sanoa niille, jotka ei ole tiennyt, että tämä polygonien määrä se heijastuu suoraan siihen, että miten sujuvasti se ohjelma toimii, miten pehmeästi ne mallit siinä pyörii. Eli kun polygoneja alkaa olla enemmän, niin näytön päivitys hidastuu, eli se alkaa tökkimään. Ja se, missä se sujuvuuden raja menee, niin se riippuu aina käytettävästä näytön ohjaimesta. Paremmat näytön ohjaimet pyörittää helposti miljoonia polykoneja, kun taas jossain pienessä läppärissä saattaa vaikka olla semmoinen niin sanottu integroitu näytön ohjain, ja se välttämättä alkaa saattaa alkaa tökkimään jossain 100 000 polygonin kanssa. Ja täältä ylälaidasta näkee aina hulloisenkin skenen polygonimäärän. Blender näyttää sen tri triangeleina, eli kolmioina, vaikka teillä olisikin niitä quadeja. Se pilkkoo aina sitten kahtia tähän näyttääkseen noin tuolta. Tässä esimerkkinä vaikkapa malli, johon on väkisin tehty useampi miljoona polykonia. Se vielä pyörii tosiaan aika näppärästi tämmöisellä erillisellä näytön ohjaimella. Tässäkin tietysti sitten alkaa helposti, jos aletaan muokkaamaan sitä, niin se huomaatte, niin muokkaus tilassa, niin alkaa sitten hidastumaan sen näytön päivitys paremmallakin näytön ohjaimella. Palataan tähän äskeiseen malliin kuitenkin. Eli hyvään työskentelytapaan 3D-grafiikassa kuuluu siis, että pyritään tekemään se haluttu muoto malli mahdollisimman vähillä polygoneilla. Et se nopeuttaa työskentelyn lisäksi myös sitten sitä lopullista renderöintivaihetta. Sitten sananen näistä näyttötiloista, joista siinä intro-osassa jo vähän puhuttiin. Yleisin näyttötila on tämä solid. Se näyttää, näyttää kappaleen muodot. Sitä käytetään usein mallinnusvaiheessa yhdessä wireframein, eli sen rautalankamallin kanssa. Ja tässä on pikanäppäin Z, joka vaihtaa rautalankamallista tähän solid-näkymään. Erittäin usein käytetty. Kannattaa opetella. Blenderissä on usein semmoinen tapa, että samaan pikanäppäimeen siihen liittyy useampia toimintoja, jotka kytketään painamalla sen pikanäppäimen kanssa Alt, Shift tai Control-näppäimiä. Esimerkiksi tämän Z-näppäimen kanssa toimii yhdistelmä Shift Z, joka vaihtaa tähän niin sanottuun renderin näkymään, jossa valot ja pinnotteet ja muut näkyvät mahdollisimman lähellä sitä lopullista jälkeä. Eli Shift Z vaihtaa sen päälle ja pois. Pelkkä Z-vaihto sitten näiden rautalangan ja solidin välillä. Löytyy myös sitten Alt-Z, joka kytkee sitten tämmöisen tekstuurinäkymän päälle. Tässä mallissa ei ole semmoista erillistä tekstuuria, niin se ei, ei tule mitään näkyvää muutosta. Z-näppäin on siitä huono esimerkki tähän, että sitten löytyy yhdistelmä control z joka ei taas liity mit millään tavalla näihin tähän 3D-näkymään, vaan se toimii niin kuin kaikissa muissakin ohjelmissa, eli undona. Kurkataanpa tässä välissä vähän näitä muitakin ikkunatyyppejä. 3D-näkymää tässä nyt käytiin läpi, se on se, missä suurin osa mallintamista tapahtuu, mutta entäpäs ne muut ikkunat. Mä aloitan nyt uuden tiedoston. Se tapahtuu samalla kuin aika monessakin muussa ohjelmassa, eli Ctrl N. Se lataa sen meidän startup-failin. Ja käydään täältä läpi ihan yksi kerrallaan näitä. Oikealta ylhäältä löytyy tämmöinen o outliner. Sieltä nähdään se skenen hierarkia, eli miten kappalet linkittyy toisiinsa, jos linkittyvät. Joka tapauksessa tätä voidaan käyttää esimerkiksi vaihtoehtoisena tapana valita objekteja tai piilottaa tai lukita niitä. Täältä löytyy myös hakutoiminto. Se on erittäin näppärä, kun skenessä alkaa olla paljon tavaraa. Ja suosittelen tosiaan tässä, niin kuin monessa muussakin digitaalisessa työskentelyssä, niin nimetkää aina ne objektit, kappaleet. Niitä on paljon helpompi sitten hallita. Jos saattaa olla tilanne, että meillä on täällä kappaleita paljon ja sitten se ei hirveästi naurata, kun niiden nimet on täällä sitten kaikki kupe 001, kun niille voisi antaa kuvaavammatkin nimet. Outlinerin alta löytyy Properties. Ikkuna. Se jakaantuu taas omiin alasivuihin. Ja nämä muuttuu aina sen valitun objektin mukaan. Eli jos valitaan vaikka lamppu, niin on erinäköinen liuta näitä vaihtoehtoja kuin jos meillä on vaikka tämmöinen tota, meshi, eli tämmöinen kappale. Ensimmäisenä näistä on kaikissa on tämä render-sivu. Siinä määritellään sen lopullisen kuvan renderöinnin asetukset. Niihin perehdytään tarkemmin sitten tuossa renderöintijaksossa. Toisena on uh, Render Layers. Siitäkään ei tällä kertaa enempää. Kolmantena on Skene, eli Skenen asetuksia. Täällä uh, meitä kiinnostaa eniten tämä kohta, eli Length. Siellä määritellään, että miten meidän virtuaalimaailman mittayksiköt näytetään. Usein jos tehdään jotain teosta, jolla on reaalimaailman vastine, esimerkiksi suunnitellaan jotain veistosta tilaan, niin silloin on tärkeää, että toimitaan oikeilla mittayksiköillä. Se helpottaa työskentelyä. Ja kannattaakin se vaihtaa tässä heti alussa metrik-muotoon. Ja tässä metrikin yläpuolella on sitten valitaan sitten se käytettävän mittayksikön skaala vielä erikseen. Tästä, tästä sen verran, että jos tätä metrikkiä ei valitse, eli että none, niin silloin. Blender käyttää sitä omaa perusyksikköään, eli niin tuo Blender Unittia, joka on sama kuin yksi ruutu täällä meidän apuruudukossa. Esimerkiksi tässä niin tämä, tämä peruskuutio, niin se on kaksi kertaa kaksi kertaa, kertaa kaksi yksikköä. Ja mitä yksikkö Kannattaa sitten tämä tarkempi mittayksikkö valita vähän sen mukaan, että millaista teosta ollaan työstämässä. Esimerkiksi ison veistoksen kanssa metri on ihan hyvä mittayksikkö, kun taas isommassa tai pienemmässä veistoksessa sentti saattaa olla sitten se parempi. Korua tai jotain hyvin pientä kappaletta, niin työstetään se jopa millimetri. Se yksikön oikea valinta helpottaa erityisesti mittayksikön syöttämistä suoraan numeroarvoina. Blenderissä voidaan syöttää syöttää tietoja suoraan näihin numerokenttiin. Esimerkiksi jos mä haluaisin tämän kuution korkeudeksi metrin, mä voin laittaa kirjoittaa tänne 1, ja se on siitä tulee yksi metri. Jos meidän mittayksiköt olisi millimetrejä, niin silloin se tänne kirjoitettu 1 tai vaikka kakkonen muuttaisi sen sitten kahden millin kokoiseksi. Eli aina, jos ei, jos ei muuta kirjoita, niin sitten se ottaa täältä sen mittayksikön. Mutta huomatkaa, että vaikka jos meillä on täällä metrik, tämä perus skaala ja metri siinä se meidän ö, perusyksikkö, niin me voidaan silti käyttää niitä muitakin numeroarvoja, muitakin mittayksiköitä. Eli jos me halutaan tästä vaikka skaalata tämä 50 sentin korkuiseksi, me voidaan kirjoittaa tänne 50 cm. Tai me voidaan kirjoittaa sinne 0,5, jolloin se käyttää sitten metriä. 0,5 metriä, eli 50 senttiä, eli sama lopputulos. Itse asiassa, jos halutaan olla oikein nopeita, niin me kirjoitetaan vain 0,5. Ei tarvitse nollaa laittaa alku. Ja muistakaa, että se on piste on täällä se erotin, ei pilkku. Tänne voi kirjoittaa sitten myös millimetrejä. Ja huomaatte, että kirjoitin siihen 10 millimetriä, niin Blender valitsi siihen sitten lähimmäksi tulevan mittayksikön, eli sentin. Jos mä otan 0,1 mm tai 0,01 mm, niin aha, sinne tulee peräti mikrometri yksiköksi silloin. Eli tällä tavalla pystyy tekemään mitta, mittatarkkaa työtä. Mutta eipä sen enempää tästä skene-kohdasta. Seuraavana täällä on sitten World, maailman asetukset. Täällä voidaan esimerkiksi asettaa koko skenelle joku taustakuva tai pinta tai tekstuuri, joka sitten näkyy renderöidessä. Täällä on myös muita asetuksia, joita voidaan käydä myöhemmin läpi. Objektvalikosta löytyy oikeastaan aika paljon samoja tietoja, mitä näkyy tässä meidän Properties-sivupaneelissa paikkaan ja asentoon ja skaalaan liittyviä muuttujia. Constraints liittyy lähinnä animaatiohommiin, ei niistä sen enempää tällä kurssilla. Modifierit sen sijaan näistä tullaan, näihin törmätään kyllä myöhemmin on monta kertaa. Ne, on, ne tavallaan eroavat normaalista muokkauksesta, että niiden vaikutus on aina peruttavissa ja muokattavissa. Eli ne tavallaan tekee sen oman efektin sen muun muokkauksen päälle. Tehdään näistä sitten, kerrotaan lisää myöhemmin. Data-osiossa voidaan hallita esimerkiksi vertex-ryhmiä tai UV-mappeja. Ja tämä pallonmuotoinen kuvake on materiaaliosio. Kappaleen materiaalia voi muokata joko täällä tai paljon helpommin semmoisessa node-näkymässä. Materiaalista tekstuurista tulee ihan oma jakso myöhemmin. Ja tekstuurejakaan ei tässä sen kauemmin katsota. Particles. Täällä on, voi luoda semmoisia partikkelijärjestelmiä. Partikkelit on semmoisia, millä toteutetaan monesti esimerkiksi monenlaisia tehosteita, niin kuin vaikka voi tehdä vaikka nurmikon tai hiukset tai vaikka räjähdykseen. Niistä myöhemmin lisää. Ja viimeisenä on tämmöinen physics fysiikkasimulaatioihin liittyvät, liittyvä osio. Blenderissä on hirveän helppo tehdä tämmöisiä fysiikkasimulaatioita. Niistä myöhemmin lisää. Noin, nyt me käytiinkin läpi sitten yksi kaikki laajimmista ikkunoista Blenderissä. Seuraavaksi käydään lyhyesti läpi näitä muitakin. Siis nostan hieman tätä alaikkunaa. Oletuksena Blenderissä on täällä alhaalla niin sanottu aikajana, eli timeline. Sitä käytetään lähinnä animaatiovaiheessa, joten usein sen tilalle tuleekin laittua joku hyödyllisempi mallinnus- ja teksturointivaiheessa. Mä käytän tätä nyt esimerkkinä sitten vaan tässä, että miten, miten näitä vaihdetaan. Siirrytäänpä sitten tätä vähän. Ää, niin kuin alussa mainittiin, niin jokainen ikkuna, jokaisen ikkunan nurkassa on tämä kuvake, josta vaihdetaan sitä ikkunassa esitettävää sisältöä. Käydäänpä ne kaikki nyt tässä nopeasti läpi. Ylimpänä on tämmöinen Python-konsoli. Se liittyy koodaushommiin, ei käydä tällä kurssilla läpi. Toisena on File Browser, eli tiedostonhallintaikkuna. Tämäkin tulee, tätä tiedostojen hallintaa tulee yleensä käyttöön muuta kautta. Esimerkiksi silloin, kun tallennetaan, niin tulee tämä sama ikkuna. Eli tuskin, tuskin tarvitsee olla koko ajan näkyvissä. Ja tässä huomaatte, että osa näistä ikkunatyypeistä vaihtaa tämän kuvakkeen tänne ylälaitaan. Jos se yhtäkkiä katoaa täältä, niin kannattaa katsoa tänne ylälaitaan. Öö, info, tänne tulee koko ajan, kun me tehdään jotain täällä, niin se, se mitä ollaan tehty, niin siitä tavallaan se Python koodi muodostuu tänne sitten. Sitä voi täältä kopioida sitten ja käyttää jossain ohjelmoinnissa, jos haluaa. Ja niin kuin huomaatte, niin tässä on jotain tuttua, eli tämä on itse asiassa tämä infoikkuna. On tämä sama sama valikko, mikä on tämä meidän perusvalikko. Eli se on täällä vaan piilossa aina alussa. User preferences. Täältä löytyy periaatteessa sama ikkuna, mikä tuolta valikon kautta. Harvemmin tarvii pitää sitä tässä koko aikaa esillä. Outliner. Sama ikkuna kuin tuolla oikeassa ylänurkassa on oletuksena. Samoin Properties-ikkuna käytiin äsken läpi. Logiikkaeditori, editori Tämä liittyy taas sitten tähän pelihommiin. Eli kyllä Blenderissä on ihan oma pelikehitysympäristö sisäänrakennettuna. Ei me tällä kurssilla siihen kyllä perehdy. Sen sijaan Node-editoria tullaan käyttämään monta kertaa. Tässä ikkunassa tehdään muun muassa materiaaleihin tehtävät muokkaukset. Käytetään aika usein. Joskus saatan itsellä tallettaa startup failiin nimenomaan tämmöisen yhdistelmän, että mulla on 3D-ikkuna ja sitten sen alla suht isolla sitten tämä Node Editor. Text Editor. Tää, tätä näkee monesti, jos haette vaikka verkosta jonkun Blender-tiedoston, jossa on vaikka joku hieno materiaali, niin sitten se materiaalin kehittäjä saattaa käyttää tätä tekstiä editoria siihen, että se kirjoittaa siihen jotain siihen liittyviä ohjeita. Ja myös ö, ohjelmointikäskyjä ja skriptejä suoritetaan tässä samassa ikkunassa. Movie Clip Editor. Tätä lähinnä käytetään siihen, että tähän avataan videotiedosto, jotta sille voidaan suorittaa niin sanottu kameratrackkäys. Eli siirretään reaalimaailmassa kuvatun videon kameran liike 3D-näkymään. Tämä on elokuvien erikoistehosteessa erittäin käytetty toiminto. Voi olla, että teen siitä ihan oman jakson myöhemmin. Ää, Video Sequence Editor. Tämä on ää, videon leikkaukseen tarkoitettu ikkuna. Eli Blenderillä voi siis leikata vaikka videota. En ole itse siihen perehtynyt, kun siihen löytyy muitakin ohjelmistoja, mutta että kyllä tämä ohjelmisto on aikamoinen tämmöinen sveitsiläinen likkari. UV-kautta Image Editor, tämä on erittäin usein käytetty ikkunatyyppi. Täällä tehdään kappaleiden UV-mappien muokkaus, eli se liittyy siihen, että millä tavalla tekstuurit asettuu kappaleen pintaan tämä UV-mäppäys. Se on semmoinen melko tyyläs toimenpide, mikä pitää tehdä monesti. Ja tätä käytetään myös kuvien, kuvien katseluun, tätä samaa ikkunatyyppiä, muun mm. muassa sitten kun rendataan lopullinen kuva, niin se ilmestyy sitten tähän UV Image Editor-ikkunaan. Sitten on muutama animaatioon liittyvä ikkunatyyppi NLA Editor. Se liittyy näihin animaatioiden liikesarjoihin. Niitä voidaan yhdistellä niin vähän samalla tavalla kuin videota leikkaisi. Dope Sheet on myös animaatiotyökalu. Siinä näitä niin sanottuja keyframeja voidaan sitten helposti käsitellä isompina määrinä. Ja Graph Editor on myös animaatio, eli tällä tarkastellaan sitten keyframeja tarkemmin. Ja Timeline tulikin mainittua, eli siihen sitten liittyy animaation katseluun. Ja, mutta vaihdetaan tähän nyt vaikka tämä Node Editor tässä vaiheessa, niin näette tämmöisen yleisimmän kokoonpanon. Ja 3D-näkymä tietysti voi olla myös sitten tässä toisessakin ikkunassa. Jos halutaan. Ö, vielä äkkiä vähän läpi näitä T ja N nappien alla olevia sivuvalikoita. Yleensähän näihin kiinnittää huomiota lähinnä tässä 3D-näkymässä. Mutta itse asiassa, sitten kun Blenderia vähän enemmän käyttää, niin sitten huomaa, että ne on täällä myös muissa ikkunatyypeissä. Ei kaikissa, mutta joissakin, joissakin on myös omat nämä T ja N valikot. Täällä vasemmassa puolessa oleva, eli tämä T, niin kuin tool, eli työkaluasetukset. Tämä sisältö muuttuu aina myös valittavan sen kappaleen mukaan, mikä on valittuna. Monia näitä työkaluja ja toimintoja, mitä täällä on, tulee käytettyä pikanäppäimien kautta. Mutta semmoset, jotka tykkää käyttää painikkeiden kautta asioita, niin voivat sitten käyttää suoraan valikostakin mutta suosittelen näihinkin pikanäppäimien opettelua. Ja täällä n-valikossa, eli Properties-valikossa, niin löytyy tältä yläosasta löytyy tähän valittuun kappaleeseen liittyviä juttuja. Esimerkiksi nämä Transform-tiedot, eli kappaleen kokoon, asentoon ja skaalaukseen liittyvät numeeriset arvot. Ja näiden kappalekohtaisten tietojen lisäksi täältä n-valikosta, niin löytyy sitten yleisempiä näkymään, tähän näkymään, 3D-näkymään liittyviä asetuksia. Esimerkiksi tämä grid floor, joka on tämä apuruudukko täällä taustalla, niin täällä voidaan säätää sen, sen tota näkyvyyttä tai kokoa. No niin, nyt meillä alkaakin olla tärkeimmät osat tätä käyttöliittymää esiteltynä. Seuraavassa jaksossa sitten perehdytään 3D-kappaleiden luomiseen ja käsittelyyn.